Tuossa joku. Tämä seuraava kappale oikeastaan syntyisiä ja löytyy tuolta Lempäälän äänitystudiosta, mikä Funkistilla oli silloin siellä studio. Nythän siellä tuolla Kihniöllä studio. Meidän toinen kitaristi Arvo Mikkonen katsoi niin sanottua aikuisviidettä ja siellä oli Teresa Orlovski ja eräs toinen mieshenkilö näytteli tällaista rakkausdraamaa. Mikkonen siltä istumalta kirjoitti tällaisen kappaleen, että lehdestä luin, oli miehellä kuin toivuuden halko, se merkki saa. Se oli kuin sinulle tuomio kirkon, varmasti sekoaa pää joka pyrkon. Holmasi John, se oli Holmasi John. Holmasi John, filmitähti verrata on. Mäkin tuo aukasi rouvalta Haavisen ääni nousi ainakin ahtaampi. Minä vintille kiikotin julkaisen, sain puolisalta TV:n murkaisin. Se oli Holmasi Jussin, se on kova jatka puikottaa. Se oli Holmasi John, muoto näyttelijä verraton. No kato eilen kun syömyin liiaksi simaan, tänään lähdin kesken päivän ruokamulta himaan. Mietin onko vastaanotto innokas vai nuiva, se piti on vaimoni on ollut mulle kuiva. Pialla mä äkkäsin Holmasin polkan, siellä kävi lämpin ja tahdissa polkan. Sukset ja porkat, taivasta kohti oli vaimoni sorkat. Perseeni remin huuli kuusipas kasse. Muotoilen autosi siitä tulevossa. Saatana jukki, jota nenästäsi seikka. John vain jatkoi tahdissa jenka. Aamulla vaima oli iloinen kuin rastas. Hienistä luihin se liberelle vastas. Kaksipa tittöä kolmesta. Klikkaavat vain John Holmesta. Joskus se kestää kolmakin varttia. Kiitos!